Falling ways, don't wear it. Can't ever wait me. They never make it. Hey. Et sä ois avannut vieläkaan. On, kohta. Sä oot amatööri. Mä kohti juon aika ne. Niin se ollaan yli puolet tossa. Joo, tervetuloa uuteen videoon, Sara. Moi, pitkästä aikaa. Täällä on tänään vähän erilaisempi video, silleen me käytiin tosta kaupassa äsken. Okei, vähän niinku juomista ja tää poikkeaa kyllä aika paljon silleen mun erilaiset jutut, mut mä haluan testata jotain uutta. Mistä poikkeaa? Niinku normaalisti. Erilaisesti. Tää poikkeaa niinku erilaisesti, eiku Tää poikkeaa niinku normaalista videosta silleen, ja nyt on alkoholia ja kysymyksiä. Mä toivon, että se käy teille, koska meille se käy ihan okosti. Ja ei, älkää luulko, että me vedetään mitkään hirveät perseet tässä, koska se on aika noloa mun mielestä pistää somea ihan sellaista, että sä oot ihan seipäässä. Me silleen niinku chillataan. Mitä? Chillataan. Me chillataan ja hörpitään ja niinku ollaan aikuisiksi. Me ollaan aikuisia. Me pidettiin just varmaan yli tunnin TikTok-live. Kiitos, jos sä olit siellä. Me vastattiin kysymyksiin. Mitä? Se oli varmaan 2 tuntia. Jos et ottanut mun TikTokia haltuun, niin kato kaikki somet tosta alhaalta. Ota ne haltuun. Tässä on nyt 10 bisseä alla varmaan, joten nyt ois hyvä aika aloittaa näiden kysymysten vastaaminen. Joo! Kiitos! Mistä? En mä tiedä. Mitä ne kattoo? Tiedätkö, mä laitoin siihen sen editin, missä oli blubblubblubblubblubblubblub. Okei, okay. Tuolta vaikin olla iso homma ettiin. Ei, mä otin jo screen record ja rajasin ne kaikki. Aha. Aha. Okei. Okay. Mä oon edelläkävijä, joten jos te haluatte ison hauiksen, niin muistakaa välillä juoda sitä alkoholia, jotta kroppa ei palaudu kunnolla. Eli känni kuoneen, mitä on toivottu paljon. Mä otin yhtä aikaa tälleen. Sun pitää katsoa toi vidi. Mitä? Ai tälleen sama aikaa. Ihan yhtä aikaa. Mä en edes tiedä, että sä laitat. Muista tykkää tästä videosta, jos sä oot tykännyt vielä. Kommentoi alas, mitä sä haluat nähdä seuraavaksi. Mitä? Eka kysymys. Mitä odotatte teidän tulevaisuudelta? Mä en toivo mitään muuta kuin samaa mitä on nyt, mutta vähän niinku isompana. Niinku enemmän volyymia, enemmän rahaa, enemmän töitä. Niinku mulla on hyvä tyttöystävä, hyvä perhe. Kaikki menee hyvin tällä hetkellä. Mitä sä? En mä saa sanoa muuta kuin silleen, että olisi sellainen tilanne, että käytännössä voi tehdä... On vähän niinku sellainen vapaus tehdä mitä haluaa. No sen eteen pitää tehdä aika paljon töitä. Joten se ei ole ihan vielä, ei ole ihan missään lähitulevaisuudessakin. Toinen kysymys. Oletteko ollut tauolla suhteessa? Jos sä joudut olla tauolla suhteessa, niin se ei merkitse hyvää. Mun mielestä tauko tarkoittaa sitä, että se on vähän niin kuin välttelemistä sen eron niin kuin, mikä sä sanoit? Eron kannalta. Eron välttelemistä. Niin kuin se on niin kuin... Siis jos siinä suhteessa on joku ongelma, niin en mä niinku tiedä, miksi se ongelma häviää sillä, että pidätte taukoa. Vaan jos te niinku haluatte, että jos siinä on joku sellainen ongelma, joka pystyy selvittämään, niin te pystytte selvittämään sen tavallaan yhdessä. Mut jos sitä ei pysty selvittämään yhdessä, niin sitten en mä tiedä, missä häviäisi, minkä ajankaan. No okei, kyllä se nyt vähän riippuu. Kyllä nyt varmasti on jotain sellaisiakin, mitkä niinku erotte vuodeksi. No okei, silloinkin se on niinku ero. Kyllä mä sanoisin, että se on ero. Jos... Se on kyllä ero silloin. Tämä on mun mielestä tarkoittaa sitä, että teidän pitää löytää uudestaan itsensä ja se, mitä te haluatte. Ja sit vähän niinku te tulette yhteen. Ja... Niin, tavallaan löydätte toiset uudestaan. Niin, te löydätte toisenne uudestaan ja sen kannalta. Lähdette rakentamaan tulevaisuutta. Se on sitä kautta. Mut silleen niinku, jos te olette vuoden ollut yhdessä ja te haluatte taukoa, niin ehkä se ei oo oikea sulle. 3. kysymys. Unelma koti, tontti tai asuinalue? Aloitetaan sillä, että unelma asuinalue ulkomailla tai asuin tontti tai talo. No jos nyt puhutaan silleen tavallaan pitkän ajan kannalta, niin mä sanoisin joku Espanja. Mut sit silleen, missä mä haluaisin asua ehkä vähän sellaisen lyhyemmän ajan. Niin just joku Bali tai jossain niin kuin Aasiassa päin, Thaimaa, joku tämän tyylinen. Mut et sit kuitenkin, en mä siellä halua asua mitään niin kuin loppuelämää. Kuitenkin perhe Suomessa tälleen niin, että pääsee Suomeen kuitenkin helposti myös. Mulla on sama vastaus. Jossain lämpimässä, tai no lämpimämmässä niin, kuin Suomi. En mä tiedä, pitäisi sanoa vielä tarkemmin sille, minkälainen on sulla. Oliko toi niinku...
Minkälainen asunto, niin ehkä sellainen, no esimerkiksi Indonesiassa Balilla, niin no siellä on enemmän sellaisia ehkä villoja, eli niin kuin, niin. Vähän niin kuin omakotitaloja riviasunnossa. Olla... Niin, mutta ei tarvi olla mikä kauhean iso, mutta silleen, että on, niin kuin, on oma piha. Niin. Oma piha. Oma uima-allas. Uima-allas, lähellä rantaa. Neljäs kysymys, haluatteko lapsia? Haluatko sä? Mä kyllä haluaisin. No aletaan tekemään. Okei, okay, monta lasta sä haluaisit? Mä sanoisin, että pari. Se olisi sellainen sopiva. Silleen sen vielä, niin kuin, sen vielä kestää. Siis mun mielestä olisi kaksi hyvä, yksi tyttö ja yksi poika. Joo, just sama. Ja sit tohon ehkä sellainen, että poika ekana ja tyttö tokana, koska sit sulla on isoveli, joka voi suojella sitä niin kuin pikku lasta. Arve vaatella itse päättää. No se on kyllä yksi juttu, mitä ei voi päättää, mutta mä, niin kuin, jos pitää toivoa, niin mä toivon tota. Viides kysymys. Ei liity parisuhteisiin tai mihinkään, mutta haluanko minä käyttää steroideja? Niin en halua. Mä en halua riskeeraa mun terveyttä siihen, että mä alan käyttää steroideja. Vaikka mä käyttäisin niitä oikein, niin siinä on aina yksi joku vaikutus, mikä ei edistä terveyttä, joten en halua riskeerata sitä. Mitä mieltä sä oot siitä, että mä alkaisin käyttää steroideja? No se mitä mä nyt ite tiedän, niin ei silleen kauhean hyvä juttu. Totta kai, no joo, on siinä nyt varmasti se, että kuinka paljon niitä käyttää, niin kuin millainen se annos on tavallaan, mitä ottaa. Mutta silleen, kyllä mä nyt niinku, jos mä saan päättää, niin mieluummin niinku pysyy notuna ja silleen vittu hullu fysiikka valmiiksi, niin miksi käyttäis? Niin. Mut mä respektoin niitä, jotka niinku haluu seuraa omaa intohimoa ja näin poispäin. Ne siinä joutuu käyttää, joten... Niin totta kai, jos sä oot menossa vaikka kisaa, niin kyllähän nyt, ei just, että millä tasolla sä sun tavoite tavallaan on, että missä haluat kisaa, niin jos sä nyt niinku, no tietyt fysiikat, niin ei se nyt ole tavallaan mahdollista saavuttaa. Eli sun on pakko käyttää, jos sä haluat niin. Menestyä sillä tasolla. Mun kohdalla mulla ei ole mitään kisaustavoitetta, mulla ei ole sellaista tavoitetta, että mä en haluaisin lavalle, joten mun ei kannata riskeerata sitä, että mä alkaisin niin. Käyttää huin vuoksi. Tässä välissä, jos oot laittanut tykkäystä videolle, niin tykkää videosta, kommentoi alas, mitä sä haluat nähdä seuraavaksi, mitä sä haluat nähdä, että me kuvataan ja näin pois päin. Seitsemäs kysymys. Miten saada kaukosuhde toimimaan? Vastaa sä tähän. Musta tuntuu, että ihan tärkeä on FaceTime. No se on periaatteessa se lähin, mitä niinku lähin sille, että te voitte hengaa vähän niinku. Ja just silleen, että vaikka olisi muuten niinku tosi silleen kiireistä ja tälleen, niin olette kuitenkin jonkun yhden hetken tavallaan päivästä, milloin kummalkaa ei ole niinku mitään muuta, voitte vaan keskittyä toisiin, vaihtaa kuulumisiin, puhuu. No meillä on ollut silleen, että me puhutaan aina iltasi FaceTimeen, silleen ennen kuin mennään nukkuun. Että silloin on aina sellainen hetki, että on tavallaan on hoidettu kaikki silleen päivähommat. Ja sitten me esimerkiksi katsotaan sarjaa, niin kuin Netflixiä, silleen, että molemmat laittaa yhtä aikaa vaan sen jonkun sarjan tai leffan päälle, ja sitten me katsotaan sitä silleen yhtä aikaa. Niin, se on silleen vähän niin kuin tekemistä, vaikka me ollaankin eri paikoissa, niin silti me ollaan silleen. Ja myös tohon, että muistakaa puhua, olkaa avoimia, kertokaa. Luottamus on tärkein. Siis luottamus. Niinku, no ei se nyt ole, ei se ole mitenkään mahdollista. Jos te ette luota toisiin, niin jos te olette niinku ihan eri paikoissa, niin... Yksi asia, mikä merkitsee suhteessa eniten, on luottamus. Koska jos sä luotat niin. Toiseen, niin mitä sä voit saavuttaa sillä, et mitään, koska tää on vaan sillä. Niin. Ota sellainen ihminen itsellesi, johon sä voit luottaa. Kahdeksas kysymys. Mistä oli noin vaikea laittaa? En mä tiedä. Kahdeksas kysymys. Missä maissa haluatte käydä ja milloin seuraavan kerran ulkomaille? Ainakin Thaimaa mulla on yksi, koska mä en ikinä käynyt siellä. Ja sit mulla olisi joku varmaan Kiina tai Japani. Mulla on sama. Kiina ehkä. Mä haluaisin käydä Kiinan muurilla, koska mä katsoin Karate Kid. Mä katsoin Karate Kidin. Suosittelen sitä leffaa. Jos sä oot kattonut, niin Karate Kid. Ja ne juoksee siellä, ne treenaa siellä. Niin mä haluaisin käydä siellä, koska mä oon kattonut sitä lapsesta asti ja näin pois päin. Mutta pyys. Joo. Ja milloin seuraavan kerran ulkomaille, niin ehkä uutena vuotena tai siinä lähellä. Ja no jos ei silloin, niin sitten ainakin ensi kesänä Balille. Niin. Ainut varma niin kuin meidän lomakohde on tällä hetkellä Bali, joka on ensi kesänä, mutta silleen niin kuin extempore voisi olla UV tai niin kuin alkuvuodesta. Olisi kyllä kiva, jos pääsi lähtemään, kuvasi sitkin vlogin. Okei. Yhdeksäs kysymys. Mitä tekisit, jos saisit miljoonan? Asia, miten...
Niin, mä sille ekana. Mut ei nyt ekana, mut sulla on milli. Sulla on 1 000 000 euroa tilillä. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Mulla ei niinku pääs mitään. En mä tiedä, mä lähden ulkomaille. Ainakin ihan ekana. Mä en. No mitä sä tekisit? Mä laittaisin ainakin 900 000 euroa sijoitukseen. Okei, joo, toi. 900 tonnia mä laittaisin sijoitukseen. Okei, mulla jäisi 100 tonnia. Okei, sanotaan 850 tonnia ehkä indeksirahastoihin tai kryptoihin sekä että. Ja mulla jäisi 150 tonnia, mä käyttäisin sen vähän niinku itteeni YouTube-videoihin mun elämiseen ja näin poispäin. Parantaisin YouTube-videoita, eläisin, lähtisin heti ulkomaille, antaisin perheelle rahaa. Ja mä tiedän, mulla on 150 tonnia tässä kädessä, niin mitä vittua mä teen? Mitä sä teet? Kommentoi alas, mitä sä teet, kun sulla on 150 tonnia handus. Kommentoi alas. Ei vaan milli. No mut... Ei ne oo sijoittanut niitä. Niin, totta. Sulla on milli, niin mitä sä teet? Mitä sä teet? Kommentoi alas. 10. kysymys! Oho, karkas vähän puhelintusta, mutta... Asia, mitä et tykkää Sarassa, tai mitä se tekee, kautta mitä Sara ei tykkää, mitä mä teen? Tai no, kysymys toisinpäin. Vasta aika. Sä mäkin haluan tietää. No sä varmaan tiedät tän, kun mä valitan sulle joka päivä tästä, mutta tota... isoin asia, siis henkilökohtaisesti mä oon sellainen ihminen, että mä elän vähän niinku kiireessä. Mulla on niinku kiire joka paikka ja näin poispäin, niin aina kun me lähdetään johonkin, niin mä joudun sanoa Saralle ehkä 5 kertaa, että ennen kuin me lähdetään, niin tulee jo. Mä oon nainen, mitä se olettaa? No mut siis... se on se juttu, että mä joudun sanoa sulle, että vittu, tulee jo, mä en jaksa odottaa, että tulee jo, mä oon ovella. Mä sanon, että mä oon autossa. 5 minuutin päästä. Missäköhän Sara on? No, mut, ikinä on... ei oo mennyt 5 minuuttia, nyt se liiottelee, ihan oikeesti. No mut... Jatka, se on vaara. Yksi asia, mitä sä tykkää musta. Mä en jaksa odottaa. Mä oon liian ehkä niinku... Mulla on ehkä... Joo, no mä voisin sanoa sen, että sillä on aina kiire. Siis oikeesti ihan sama mihin mennään, niin aina hirveä kiire. Silleen niinku on lauantai, vapaa päivä, voi chillaa. Yrittäjänä ei oo vapaa päiviä. Jos sä haluut jotain, niin sun pitää tehdä sen eteen jotain. Mitä me ollaan tehty tänään sun mielestä? Me ollaan vedetty kännit. No sitä ennen? Sitä ennen me nukuttiin. Me ei oo tehty mitään järkevää. No mut sitä se yrittäjyys on. Älkää uskoa kaiken, mitä te näette somessa. Joten muista tykkää tästä videosta. Mä käyn nyt kusella, joten oottakaa hetki. Vittu, ei me tarvitse edes kauaa. Siis me pidettiin äsken TikTok-live, tai ehkä joskus 45 minuuttia sitten jotain. Mä sain 700 seuraajaa siinä livessä. En tiedä. Jatketaan. Mitä? Mistä kysymyksistä? Onko sulla vielä jotain kysymyksiä? Sulla oli mun mielestä 10 kysymystä. Sä et vastannut. Ai toho. Sä et vastannut, että asia on mitä sä et tykkää musta tai mitä mä teen. Siellä on kaksi asiaa vähän niinku. Eikö toi sama asia? Mitä? No mut sä et voi sanoa samaa asiaa, mitä mä sanoin. No se oli silti aika iso. No mut sano toinen asia. Silleen, että sano vähän niinku kaksi asiaa, mitä sä et tykkää mussa ja siinä, mitä mä teen. Mut ei mulla tiks sussa. Mä en tiedä, ei tossa ole mitään niinku eroa. Se on vaan sama asia. Mut okei, no sussa. Ja mä sanoisin silleen sellainen itsepäisyys. Silleen niinku... Silleen sä et voi vaan antaa periksi. Niin... Nyt pois. Silleen jossain asiassa vaan niinku tavallaan... Sä tekit itekin sun pitäis antaa periksi silleen, että mä oon vaikka oikeassa jossain asiassa. Sä et voi vaan niinku antaa sen asian olla vaan silleen niinku viimeiseen asti silleen... Toi kuulostaa narsismisuudelta, mut mä en oo sitä. Se ei oo narsismisuudelta. Se on itsepäisyyttä. Narsismilta. Se on itsepäisyyttä. Mut ei, siis en mä tarkoittanut tolla tavalla, vaan silleen niinku... Sä oot vaan niin itsepäinen. Mut sitten sellainen, mitä sä teet. Mut silleen mä tiedostan ton ekan asian, mitä Sara sanoi. Mä oon huomannut tosi monesti sen itekin. Pitää tsemppaa jatkossa. Hyvä, että sanoit ton. Mitä sä teet? Silleen asia, mitä mä teen, mikä ärsyttää sussa. Mikä ärsyttää sua? Mikä sun äidinkieli on? Mikä ärsyttää sussa? Mitä mä teen, mikä ärsyttää sussa? Mietit tuo lause vielä yhdesti. No viimeistään kuuntele se, kun sä erittää tätä videoa. Siis... Mikä asia, mitä mä teen, ärsyttää sussa? Mikä asia ärsyttää mua? Niin, mikä asia ärsyttää sua, mitä mä teen? Niin, eli ei mussa, vaan mua. Vittu, ihan sama. En mä tiedä, mitä tuota tarkoitti. Siis mä oon sanonut tämän joskus ennenkin mun mielestä. Joskus Roi ei ota sellaisia asioita tosissaan, mitkä pitäisi ottaa tosissaan. Silleen... Selitä. Sä luulet, että siinä tilanteessa voi niinku heittää läppää,
Niin silleen, että en mä tiiä, mä sanon niinku asian tosissaan. Roi vastaa silleen niinku läpällä tavallaan. En mä tiedä, miten se voi selittää. Jatka vaan. Sä vaat sen silleen kevyesti, silleen, että sä luulet, että se asia menee tavallaan ohi sillä, että sä heität siihen jonkun sellaisen. Ei, heität siihen läpän. No mä niinku tunnistan itteni tossa, mä huomaan kyllä. Ja mä tiedä, sä reisit keventää tunnelmaa tai jotain. Niin joo, se on kyllä varmaan tolleen. Mutta, kun ehkä, se on... Mutta tiedätkö, ehkä se on siitä, että mä yritän vähän niinku ite karkaa siitä tilanteesta. Niin. No ehkä siis... mä en ite halua niinku puhua, eiku mikä se on? Ehkä mä en ite halua niinku puhua siitä faktasta. Mitä se on? Ei jotain sellaista. Mut kuitenkin silleen, että niinku vastaa läpällä johonkin asiaan, mikä pitäis ottaa tosissaan. Niin, tai ehkä mä en halua kohtaa sitä faktaa. Niin. Ehkä mä en halua kohtaa sitä faktaa, mikä pitäis ottaa tosissaan. Tai mä en halua niinku käydä sitä asiaa läpi, mikä mun pitäis käydä oikeesti läpi. Tää oli kyllä, niinku... Sanottiin tuon asian tuossa 3 kertaa läpi, mutta ensin. Mä yritin itsekin ymmärtää sen tämän videon kautta, mutta tota... Hyvä, että mä kuvasit tätä. Sä sanoit näistä molemmista asioista tulleen. Juu, en tiiä. Tässä vaiheessa, jos sä oot pistänyt like-videolle, niin Sara, kerro sä tällä kertaa, mitä pitää tehdä? Like-videosta, kommentoi jotain, koska se auttaa. Mihin? Ja algoritmiin. Algoritmi. Ja käy seuraa Roita IG, tilaa kanava. Mikä mun IG? Roi Immonen. Ja mikä se toinen juttu oli? Tilaa kanava. Kyllä. Ja... Nähdään ensi videossa. Kiitos, että katsoit tänne asti ja oot hyvä jätkä.